Laura Huhtasaari, sanot, että verovarat kuuluvat suomalaisille. Mitä tarkoitat? Tarkoitan sillä sitä, että Suomen verovarat tulee kiertää ja käyttää Suomessa. Siis eikö EUlle pidä antaa mitään rahaa? No kyllä jokaisen maan tulisi saada seistä omilla jaloillaan taloudellisessa päätöksenteossa ja onhan se vähän hullua, että me otamme velkaa, jotta voimme antaa muille. Tällä hetkellä meillä on itsellä todella paljon velkaa ja me tarvitsemme kyllä tämän rahan täällä Suomen ydintehtävien pyörittämiseen. Voisin sen oikein ajatella, mutta eikä sitä velkaa EUn takia kyllä oteta. No mehän maksamme suhteessa korkeinta jäsenmaksua tällä hetkellä, että Niin Suomi on nettomaksaja. Suomi on nettomaksaja ja sitten kyllähän me osallistumme näihin tukipaketti- ja yhteisvastuisiin. Käyttääkö EU johonkin turhaan rahojaan? No byrokratia on yksi, mihin menee kyllä paljon rahaa. Mistä purkasit sitä byrokratiaa? No aika monesta asiasta, että jos kertaa EUn virkamiehet puuttuvat jo kaikkeen pikkusilppuun, kuten pölynimuridirektiivi ja pesukonedirektiivi, niin he keksivät siellä jo itselleenkin aika paljon tehtäviä, niin kyllä siellä paljon karsittavaa on. Mainitsit tukipaketit, onko ne turhia? No käytäntö on osoittanut, että ne ei toimi. Miksi ei toimi? Onhan ne maat päässyt kuitenkin jaloille uudelleen lainamarkkinoille. Aivan, mutta Kreikan velka esimerkiksi on koko ajan vain kasvanut ja samoin on kasvanut sitten niiden maiden velka, jotka ovat tukeneet näitä tukipaketteja. Jos ei olisi annettu tukipaketteja, niin mitä näille maille olisi sun mielestä tapahtunut? No kyllä Saksa ja Ranska olisivat saaneet pääomittaa omat pankkinsa itse, että uskoisin, että olemme aika samassa tilanteessa. Onko EUsta jotakin hyötyä? No minä kannatan yhteistyötä ja yhteistyö on sopimista, ei sanelemista. Ja meidän kannattaa tehdä yhteistyötä, tulliyhteistyö, vapaakauppasopimukset ja rikollisuuden torjunta. Ja tässä asiassa kyllä. Onko tämä sitä sääntelyä, minkä sä haluat pitää? Kyllä. EU-tasolla. Minkä sä haluat purkaa? Mä haluan purkaa sitä, että tämmöistä päätöksentekoa, että kyllä se pitäisi olla itsenäisten valtioiden vapaakauppa-alue, että jokaisen maan tulisi saada päättää kyllä omista asioista. Se konkreettinen? Mitä sä sieltä ottaisit pois EU? No esimerkiksi tämä budjetti. Että mun mielestä meidän ei tarvitse hyväksyttää meidän budjettiamme EUlla. Ja maatalous. Kyllä siis maatalous pitäisi olla kansallinen strategia, että kuinka paljon me halutaan tukea. Ja sitten tämä, että eihän meidän kannata kierrättää näitä meidän omia maataloustukiamme Brysselin kautta. Eihän Suomen rahat riitä maataloustukea alkuunkaan, jos me yritetään täällä jotakin omaa maataloutta ylläpitää. Niin, mutta tässä se juuri onkin, että kun me kierrätämme nämä omat maataloustumme Brysselin kautta, niin osa jää sinne byrokratiaan. Ja me saisimme paljon enemmän aikaa, jos käyttäisimme suoraan täällä sen itse. Rahat pois byrokratiasta. Jos ei EU saa kytätä Suomen budjetteja, niin saako EU kytätä kriisimaiden budjetit? No siis ei siitä kyllä hirveästi ole hyötyä, että on kytännyt. Että tässä se just on, että antaa mennä vaan. Niinkö? No niinhän ne nyt menee. Eihän EU on aika hampaaton puuttumaan kriisimaiden rahankäyttöön, että korruptio on vain lisääntynyt esimerkiksi Romaniassa ja Kreikassakin on vain velka kasvanut. Will you be a candidate in Finnish parliamentary election next year? Well, I will see that situation after these parliaments are over. I mean, these elections are over, so I will then return and think this over. Okay. Jos et nyt pääse, niin teetkö sen lopputuloksen, tai siis sen päätelmän, että valtuusto on liian kevyt paikka lähteä tavoittelemaan niin kuin europarlamenttiin? No ei missään nimessä valtuusto ole kevyt, että sieltä niin se alkaa, paikallistasolta edetään ja pitäisi olla vähän enemmän poliittista kokemusta. Sä oot kuitenkin ollut vasta yhden kauden siellä. No eihän Sampo Terhokaan ollut eduskunnassa ja todella hienosti kasvanut. Ja kysymys on siitä, että Sampo Terho, ootko? No en tiedä, mutta olen oppimishaluinen ja kehityskelpoinen.